Joo. Kello on varttia vaille variksen vittuja. Olen lievästi alkoholisoitunut tällä hetkellä. Jotenkin lähti vähän lapasesta tuo touhu. Piti ottaa yksi kalja ja sitten mä yhtäkkiä tässä tilas. Ja sitten kun mä tulin sieltä strippiklubilta kohti hotellille, niin mä törmäsin kasinoon ja mä menin pelata peliä ja sitten mä voitin niinku chattipotin. Ja sitten mä voitin niinku tällaiset joku rahaa. Tässä on niinku niin paljon rahaa, että mä en edes niinku tiedä, koska tässä on tosi paljon ja nyt mä oon tosi väsynyt, niin mä ajattelin, että mä en ikinä nukkunut rahassa, niin mä en nukkunut edesikaan. Ei vittu. Hyvää päivää, rakas YouTube-seuraajakunta. Mä kerron teille pienen tarinan. Eilen oli perjantai. Mä heräsin kotona silleen. Ei jaksa lähteä töihin. Mä luon sen life goalin, että mä haluan semmoisen elämäntilanteen, että jos mä haluan aamun lähteä lomalle, mä voin lähteä lomalle. Sitten mä olin silleen, että hetkonen. Mä pystyn tehdä sen! Voi vitsi, vihdoinkin yrittäjyys kannattaa. No, siinä mä olin sieltä, että fuck it. Mä otin vaan jonkun lennon johonkin, ja mä ajattelin sen kohteen sillä, että mä olin johonkin semmoiseen paikkaan, missä mulla ei ole oikeastaan harmata aavistustakaan, missä mä en ole käynyt ja harvempi ystäväkään on käynyt. Joku semmoinen vaan, että mä haluan mennä niin kuin seikkailemaan, mä haluan vaan mennä sen niin kuin, että mitähän tapahtuu, jos mä menen tästä fun, niin kuin mä yleensä tykkään tehdä. Eikä mä olisin tällaisen pienen seikkailureissun. Ja mä lähdin seikkailemaan. Ja nyt on lauantai-aamu, ja mä olen Romaniassa. Kuten arvaatte, varmaan tunnistatte heti Romania, kun mä käännyn ikkunasta. Mutta joo. Tultiin Romaniaan Bukarestiin. Mä tulin tänne vähän tutustumaan paikalliseen kulttuuriin. Arkkitehtuuriin. Mennään vähän niinku turistina tonne joo. Mutta ylipäätään mä menen tonne vähän reinaille. Tutustun paikallisiin bodareihin. Tekee tuttavuutta, ystäviä. Seikkailemaan. Katsoa, mitä täällä on. En mä yhtään ole keksinyt tai suunnitellut, mitä mä aion tehdä. Mulla on reenikamat mukana, muutamat siistit vaatteet mukana, uimahousut mukana. Mä oon täällä 4 kokonaista päivää yksin, ihan yksin. Joten katsotaan mitä tapahtuu. Ja tässä on jo tapahtunut kaiken näköistä. Nimittäin mä paskasin just alleni. Ihan tosi tarina. Mä olin just lähes salille treenaamaan. Olin just lähes salille treenaamaan. Mulla oli niinku, että okei, nyt mä menen tekemään HC Jalkariin. Tuolla on tosi hyvä sali, jonka yksi mun tuttava kertoi mulle, että kantamme tuolle salille. Mä ajattelin, okei, mulla on vessaita, mä käyn äkkiä kusella. No, sit mä seisoin siinä kusella. Sä mietin, että miksi mulla on jotenkin lämmin olo tuolla takapuolessa. Mä sanoin, että paskanaks mä just alleni. Sit mä olin kussu, mä vedin bokserit alas, housut alas, mä katsoin, että ihan tätä ripuliveliä. En tiedä, haluatteko nähdä tätä jälkeen, mutta täältä se näyttää. Tässä on lopputulos. Eli tuohon pönttöön mä niinku kusin. Tuossa mun housi, tuossa on vähän paskaa. Tuossa on mun tank top, joka on puhas. Tuolla mun bokserit, jotka on täällä paskaa. Tuossa on toi vessanpönttö ei nyt vetänyt enää mun ripuliveliä, kun mä kusin, vedin vessaan, samaisin ripulit. Ja ne jäi sinne nyt, kun vesi ei riittänyt. Ja tonne mä menin nyt puhdistautumaan itteni. Eli toivon mukaan kyseessä on pelkästään vain yksinkertainen juttu. Muuten mä oon tässä ihan kivan kokoisessa hotellihuoneessa. Täysin yksin vatsavaivoissa. Toivottavasti näin ei käy. Tän näköinen pieni hotellihuone mulla on. Onko tässä joku 30-44 kokonaisuudessa? Mä otin läppärin mukaan. Mä voin tehdä töitä, jos mä haluan. Nyt vähän tunnustellaan, mitä tapahtuu ton vatsan kanssa. Varmaan pitää hakea immodiumia tai jotain, mutta en tiedä milloin viimeksi olisin paskantanut alleni. Mä oon 25-vuotias ja nyt se taas tapahtuu. Ihan niinku täyttä paskaa suoraan boksereihin. Nyt on reini käyty tekemässä. Mä menin vähän pidemmälle salille. Mulla on tommonen vähän sisäpiiri-info olin saanut. Niin mä menin vähän pidemmälle salille. Ja siinä on semmonen 10-15 minuuttia taksilla edes takaisin. Kävin sen reenaamassa.
Ja täytyy sanoa, että aika hauska juttu kävi. Mä sanoin yhdelle kaverille, se erittäin huono romanien kieli, että hei, että sulla on hyvän näköinen kroppa, hyvä duuni ja näin. Niin. Sitten me juteltiin siinä pienen kielimuurin kautta ja sitten kun mä lähdin sieltä salilta, niin se äijä tilasi mulle taksin ja maksoi sen etukäteen. Ja tää taksi maksoi just sen 15-20 euroa. Ja mä voin sanoa sen verran, että se itsekin varmasti tiesi sen, että se taksin hinta olisi mulle paljon pieni menetys kuluerä kuin hänelle itselleen, koska no Suomessa ihmiset ehkä tiedää vähän enemmän rahaa ja kyllä se näkyy ehkä jopa ulospäin. Ja se silti halusi maksaa mun taksin eikä suostunut ottaa multa rahoja. Ja ei mitään yhteistyötä tai mitään kysymystä, se halusi vaan olla mukava ihminen, maksi mun taksin. Niin milloin tälleen kävisi Suomessa? Ei ikinä. Tässä on mun mielestä jotain semmoista, mitä suomalaisten pitäisi oppia. Että ollaan mukavia ihmisellä, vaikka ei aina itse sitä hyötyisi. Takanani näette kolossaalisen Romanian parlamentin talon, joka on erittäin tunnettu myös sisustuksestaan. Ja tämä toisiksi suurin rakennus toimii kansainvälisenä konferenssikeskuksena. Nyt mennään katsomaan vähän, mitä tuolta sisältä löytyy. Kuulemma pitäisi olla erittäin vakuuttava näkemys ja kokemus, kun tämän kokoisen mahtipontisen rakennuksen pääsee sisälle. En tiedä tallentuuko tähän videolle, mutta on aivan jäätävä kokonaan pytinki. Fumo, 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 mari, marihuana, giro, giro con la mari, marihuana, se ti serve chiama mari, marihuana, in testa c'ho solo mari, marihuana, yeah, yeah, yeah. Fumo marihuana, lo posso urlare, adesso è normale, adesso è legale, sono tranquillo con un po' d'erba. Tällä hetkellä olemme matkalla Draculan linnaan, joka sijaitsee noin 300 kilometrin päässä minun hotelliltani. Onnekseni olen tutustunut erittäin mukaviin romanialaisiin ihmisiin, jotka ottivat minut avosyliin vastaan, jotka kuljettavat minua tähän suureen hienoon linnaan ja selittävät koko historian, tarinan, kääntävät tämän kaiken minulle vielä englannin kielelle. Matka on viihtyisän, koska matkalla palaa suuri romanialainen tupakka, jota jokainen tässä autossa polttelee. Meno on hyvä, musiikit pauhaa ja matka kohta linna on alkanut. Si fanno i forti, ma gli mancano le palle. Quanti coglioni molti, ti appugnalano le spalle. Penso solo ai soldi, le rime devo mostrarle. In strada siamo sconvolti, perché fumiamo tante canne. Fumo, fumo, fumo mari, marijuana. Giro, giro con la mari, marijuana. Se ti serve chiama mari, marijuana. In testa c'ho solo mari, marijuana. Yeah, yeah, yeah. Fumo, fumo, fumo mari, marijuana, giro, giro con la mari, marijuana, se ti serve chiama mari, marijuana, in testa c'ho solo mari, marijuana, yeah, yeah, yeah. Ra. Tilanne on sellainen, että linnareissulta on palattu, huomaatte, että rahat on loppu ja huomaatte, että bensa on myös loppunut, joten romanialaiset tavoin me nähdään vähän pölli tuosta maissia. Ja sitten me myydään se maissi, jotta me saadaan lisää bensaraa. Come on, mun kukua! But you are gonna steal something. Come on, okay. Sano mulu. Ha. Neljän kokonaisen vuorokauden mittainen romanireissu on tullut päätökseen. Aivan mahtava loma oli kerrassaan. Mitään en tiedä, mitä tulee tapahtua entuudestaan, mutta kaikkea täällä kerkesi tapahtua. Ja täytyy kyllä sanoa, että Romania on aivan mahtava paikka, jos oppii tuntee ihmisiä, oppii tuntee paikallisia ja pääsee heidän kanssaan näkemään kulttuuria. Kiitokset, kun katsoit videon alusta loppuun. Peukata video, laita kanava seurantaa ja ensi kertaa.